Tervetuloa kanavalle. Tänään videon aihe on EP Collection. Kuten nimikin sanoo, albumi on koottu lyhyemmistä kokonaisuuksista, eli EP on, oli ennen vanhaan 4 biisin kokonaisuus. Eli se oli sitä aikaa, kun oli sinkku ja oli EP. Sinkussa oli 2, A ja B puoli, ja sitten EP:ssä oli yleensä 4 biisiä. Tässä maailmassa albumi aloitti tämän mun CD-aikakauden, ja mennään tämä asia sille järjestyksessä, että vuonna 1997 ilmestyi se tässä maailmassa ja se sai jonkunlaista palautetta myös radioaalloilla ja tietysti itsellä into kasvoi sen myötä ja rupesin kirjoittaa uusia lauluja ja oli päätös, että jos menis vielä uudelleen studioon niin kun lyhyemmän ajan aikasäteellä, eli ei jättäisi siihen kauhean pitkää rakoa, ja näin tapahtui. Tässä kun mä luen näitä krediittejä, mä näytän kohta tämän kannen, tai mistä tämä on kyse, ja mikä on sitten se EP Collection loppujen lopuksi, ja koska se on tullut, ja niin poispäin. Mutta tässä lukee joulu 97. Tämä itse kokonaisuus ilmestyi sitten 98 vuoden aikana, koska joulu 97, no paljonko siinä voi mitään enää tehdä. Mä olin silloin Sveitsissä, eli tulin Sveitsistä studio ja sitten lähdin taas Sveitsiin. Ja 98 pähkäilin sitä, että mulla on ne hienot nauhoitukset, että nyt se pitää saada CD-muotoon ja se muodostuikin aikamoiseksi ongelmaksi siihen aikaan, miten sen saisi niin kuin monistettua silleen edullisesti. Ja sitten jonkunlaisen nyrkkipajan mä siellä Sveitsissä löysin. Olin Luzern-nimisessä paikassa. En mä silloin niistä ymmärtänyt itsekään niin paljon, mutta periaatteessa niitä on tehty ihan sillä samalla metodilla, kun on myöhemmin tullut nämä CD:t, mitä voi itse polttaa. Mutta siitä sai kuitenkin semmoisen promotion setin, mitä sitten Suomeen laitoin eteenpäin ja niin poispäin. Ja se, että tapahtuiko siinä sen kummemmin mitään, en muista. Siinä tuli sitä kaikkia muitakin asioita itselleen ihan mietittäväksi tämä arkipäivän asiat. Ja silloin vuonna 1998 muutin sitten Saksaan. Mutta jos mennään tähän EP Collectioniin, niin itse asiassa tämä on aika vähän hölmöä, koska mulla on itselleni tuottajana jäänyt sitten tämmöinen, missä on tämä etukansi, niin tässä on tämmöinen monisteen tapainen. Tuossa ei oikeastaan saa edes selvää, mutta siinä lukee Ari Poi ja Tähtivieraat. Mä olin saanut tämmöisen idean, että se olisi aika siisti nimi. Katsotaan ihan nopeasti. Tässä on nimittäin sellainen juttu, että tähän Ari Poi ja Tähtivieraat me äänitettiin 4 biisiä ja tässä on kuitenkin on 6 biisiä. Niin tähän on tullut siitä tässä maailmassa albumilta, mihin mä itse silloin tosi paljon tykästyin. Mä halusin siitä tähän vielä pari biisiä, eli tavallaan, että siinä on sellainen jatkumo niillekin, joilla on niinku että on uusi artisti ja se laittaa taas uutta musiikkia, että siinä olisi kytkös. Tähän tuli toi
onnea etsimässä ja tässä maailmassa biisit. Ja tuossa on toi takakansi. Tämä on vähän tämä idea on nyt tuolta Johnny Cashilta matkittu. Silloin semmoinen, missä se tolleen pitelee myöskin käsiä. Ne on niitä American Recordsin juttuja. Mä halusin vähän itse semmoisen samantapaisen fiiliksen tuohon, koska tässä on nyt selvästi havaittavissa, että mulla on vähän tämmöistä country-maista synsteemiäkin tässä. Tähän tuli Prinsessa, Tää elämä ja kuolema, Tanssi kanssani ja Sallithan. Ne oli niin kuin 4 uutta biisiä. Ja täytyy sanoa, että tässä on ihan uusi soundi siinä mielessä, että tässä oli puikoissa toi Måns Grundström, eli Mosse. Ja jos tietää, Mossehan on basisti ja Mosse on silleen, se on sieltä Love Records-systeemeistä ja muistaakseni tehnyt tai äänittänyt sen Hurricanesin, tämän ensimmäisen LP myöskin Rock and Roll All Night Long. Muistan vaan, että ollaan Mossen kanssa, kun mulla on aina ollut tämmöisiä projekteja, että Mosse, mä oon tulossa ja 2 päivää ja 20 biisiä. Niin silloin oli aina tukka pystyssä, oli vaan, että arjet ei se nyt ihan tolleen mene. Ja mä en sitä silloin itse tajunnut, että mitä ne miksaajat ja äänittäjät tekee. Sitten myöhemmin, kun itse ruvennut sitä tekee, niin ymmärtää, että kyllä siihen niin kuin aikaa tuhrintuu. Mulla oli vaan itselleni semmoinen ihanne siitä, kun on lukenut näistä tai kuullut, miten on silloin 50-luvulla tai silloin alkuaikoina tehnyt. Ne on mennyt studioon ja kertaotolla tehnyt fantastisia äänityksiä. Niin vähän se on ollut aina se mun ihanne ajatellut, että silleen se menee. Mutta ei se aina mennyt silleen. Mutta joka tapauksessa mun jutuista on valtaosa noin näissä, mitkä on näitä tämmöisiä studioprojekteja ollut, niin ne on tehty kyllä aika live-pohjalta. Jos tähän ketä tässä on ollut mukana? Uusia soittajia tietysti, koska tässä on nämä 2 biisiä siitä edelliseltä, mutta tässä oli rummuissa, myöskin oli Jarmo oli rummuissa ja Christian soitti kitaraa, niin kuin siinä tässä maailmassa albumilla myöskin. Ja tässä on mun muistikuvan mukaan ollut silleen, että Christianin kanssa sitten pähkäilin sitä, että ketäs soittajia siihen saan. Ja se oli kyllä ihan sitten Christianin harteilla. Se hommas mulle ihan fantastisia soittajia. Ja ainoa, joka mun kautta on sitten tässä mukana, on toi Rolf Sturgeö, joka soitti haitaria. Ja se aloitti vähän tämmöisen uuden soundin tässä mun musajutussa. Ja Rolfin mä tunnen niiltä ajoilta, kun mä olin 90-luvulla Espoon musajärkkäri. Niin Rolf oli usein esiintymässä siellä laulajien tai erilaisten kokoonpanojen kanssa. Ja siellä me ystävystyttiin ja molemmat ollaan tämmöisiä intohimoisia musikantteja, niin mä oon ihan vaan suoraan kysynyt, että tuutko, ja Rolf on sanonut, että tulen soittamaan, ja se on ollut hienoa, ollut hienoja sessioita. Sitten tässä on ollut Christianin kautta Jukka Salmi bassossa, Jonni Seppälä tuli soittaa tähän Sallitan biisin steel-kitaraa, ja ihan fantastista, täytyy sanoa. Tämä on itse asiassa ainoa tämä Sallitan biisi, jossa on steel-kitara, ja se on vähän tämmöinen kantrahtavampi juttu, eli siinä on jo ollut viitteitä siihen, että tuonne
Rootsi Country-osastolle olen menossa. Ja se onkin ehkä semmoinen tulevaisuuden haave, että tai sanotaan, että ollaan jo siellä jo vähän niin kuin menossa, mutta toinen haave on tietysti, mitä tässä Prinsessa-biisissä, joka muuten on tolleen, jos mä nyt tuolla tsekkailen, niin se on yksi ehkä pidetyimmistä biiseistä, niin siinähän on tavallaan, jos nyt rupeaa miettimään, niin jatsia siinä mielessä, että aika traditionaalinen tämä sointukierto. Ja sitten meidän lady, joka tässä oli mukana, niin se oli tämä Maria Hänninen, ja hän on tietysti kaikkien tuntema Maria, ja hän soitti flyykeliä, urkua, erilaisia lyömäsoittimia ja lauloi mun kanssa sitten taustalauluja. Ihan fantastinen nainen ja kaikkien tuntema on kaikissa mahdollisissa jutuissa suomalaisessa musiikissa mukana, että tämä on ollut mulle ihan kunnia tavallaan olla tämmöisessä jutussa mukana. Eli tämä on kyllä siinä mielessä aika legendaarinen. Tämän olisi voinut siinä kohtaa, kun tämä netti, missä pystyy julkaisemaan, niin laittaa tämmöisenään sen sinne, mutta siinä tuli sitten sellainen olo, että ehkä tekee semmoisen kokoelman, koska nämä vuodet oli semmoisia sirpaleisempia niin kuin sen musiikin teon kannalta ja oli kaikenlaista muuta mietittävää, että mihin ne viikkorahat laittaa. Ja sitten joka tapauksessa, kun se päätös oli se, että on ulkomailla, niin tehdä Suomessa musiikkia, paitsi jos olisi tämä Jukka Kuopamäki, joka myös asuu Saksassa ja keikkailee aktiivisesti. Suomessa on aktiivinen suomalaisen musiikin tekijä. Ja musta ei sitten tullut semmoista siinä kohtaa, että se olisi niin kuin konseptoitunut semmoiseksi. Se mun tekeminen tuli muuttoon ja tuli tätä ja oravan pyörää. Okei, tämän Ariboy-jutun jälkeen, niin siinä meni ihan älyttömän kauan ennen kuin sitten asiat oli taas siinä mallilla, että pääsee sinne studioon ja ylipäätänsä on mahdollista. Ja tämä oli sitten seuraava. Siinä oli ideat niin kuin tuohon muuttunut silleen, että se täytyy olla ehdottomasti bändi, jonka kanssa sen tekee. Ja nyt kun mä olin aikaisemmin ollut tuolla siellä Studio 303:ssa, niin se oli aika selvä, että sinne mennään, koska tunnetaan toisemme ja niin poispäin. Siinä kohtaa meillä oli sitten ei ollut Mosse eikä Jarno Puikossa, vaan oli uusi äänittäjä, semmoinen nuorempi tekijä, mikä oli ihan kiva juttu siinä mielessä, että sai uutta näkökulmaa myöskin. Erno Palonheimo äänitti ja miksasi tämän meille, ja sitten mä tätä Stuttgartissa, sen jälkeen asuin Stuttgartissa, niin rupesin siellä mietiskelemään, että miten tämän saa tämmöiseen CD-muotoon, ja sitten löysin taas semmoisen firman, joka teki sen mulle. Tuossa on välilehden kuvaa.
Itse asiassa tästä sessiosta on paljon kuvia ja se on tässä tulevaisuuden tarkoitus, että voisi laittaa sinne YouTubeen näistäkin sessiosta olevia kuvia ja sitten näitä biisejä sinne. Tässä miehistö, siinä on Ari, siinä on Rolf taas messissä, sitten on Jarmo ja tuossa alhaalla on Masa, eli Valliuksen Matti. Ja Valliuksen Matti on tietysti, ei mun tässä tarvii Mattia sen enempää mainostaa, mutta Matti on myöskin aktiivinen musiikin tekijä ja ollut vähän kaikkien kanssa tekemisissä suomalaisessa musiikissa ja mieletön basisti ja hieno ihminen. Ja jos ette tiedä, niin Matti on erinomainen kokki ja tekee hyviä sämpylöitä. Joo, Matin kanssa ollaan aina välillä törvälty ja kun mä siinä tässä maailmassa kertoin, mikä mun kytkös on ollut, niin koska Matti on nyt tässä niin kuin se tavallaan se uusi jäsen. Ai niin, tähän mä keksin tämän, että tämä on Best of Presents, koska se on ihan älyttömän hyvä nimi, Best of Presents. Matin tunnen jo sieltä 90-luvulta, silloin kun oli nämä Valperry-jutut, niin Matti tuli siihenkin hommaan mukaan ja tehtiin keikkoja, ja, eli sieltä. Mutta sitten ollaan aina välillä soiteltu ja välillä ei olla soiteltu, että se on aina niinku sen, pitää katsoa, että mikä on ne tärkeysjärjestykset. Tämä oli tosiaan tietysti mulle hienoa, tämä oli vuonna 2004, mulla oli mennyt siinä kyllä aika monta vuotta, että ei ollut mitään tämmöistä äänityssessioa ollut, niin se kyllä risoi mua ihan älyttömästi. Tässä on semmoinen, tässä on ollut tällainen infolehtinen mukana. Nyt mun täytyy sen verran pysäyttää kamera, mun katon, jos mä löydän sen, niin mä voisin sieltä jonkun lainin lukea. Just a moment. No niin, tuli vähän luvattu liikoja. Ei mä löytänyt sitä, mutta mulla on jäänyt semmoinen muistikuva mieleen. Siis aina kun tehdään äänite tai olisi nyt mikä tahansa tuote, niin siihen liitetään jonkunlainen liitetiedosto, mikä nyt opetetaan kaikissa kouluissakin markkinointijutuissa ja semmoisissa, että liitetiedosto tai mikä nyt on selvää siinäkin mielessä, että ajattelee, että siitä on DJ tai joku radiotoimittaja, saat tämmöisen, eikä sulla ole mitään tekstiä, miten sulla on näitä satoja päivässä. Tai nyt esimerkiksi kun tulee pelkkiä tiedostoja, niin se teksti auttaa sitten sen ohjelman rakentamisessa ja tietää vähän, että missä mennään. Niin se on myös mulla ollut silloin tässä mukana. Mutta se, että jotenkin mulla on jäänyt mieleen, että mä oon todennut, että tavallaan ainoa on varmaan sellainen tyyppi, joka on niin kuin viety hoitoon sen takia, että ei ole saanut soittaa kitaraa. Se oli jotenkin tämä fiilis itsellä, että hemmetti, että siitä on nyt mennyt niin kauan, että mitä mä tässä nyt väsän tätä arkipäivää niin paljon, että teen töitä ja kaikkea, että tämä musiikki on kuitenkin tärkeää ja semmoinen henkireikä, että oli se nyt millä tasolla tahansa, niin sitten tässä itseni mobilisoin ja tässä
Oli vielä semmoinen hauska juttu, että vaikka tässä oli nyt mennyt monta kertaa tai monta vuotta, niin mä muistan, että koska silloin joo oli kännykät ja tämmöistä, mutta mä olen varmaan mennyt johonkin puhelinkioskin soittaa sitten ja kysynyt, että hei, pääset sä soittaa ja mä tuun silloin ja tämmöistä niin kuin tehnyt näitä suunnitelmia ja soittanut silloin tuonne studioon ja semmoista, että tullaan äänittää. Ja tämä on ollut tämmöinen viikonlopun sessio, niin kuin nämä kaikki 4 biisin jutut on ollut, ja ne on ollut ihan silloin jo silloin poikavuosinakin semmoisia, että studio on menty aina viikonloppuisin ja sitten tehty viikonlopun projekti, ja ne on ollut sitten semmoisia 2-4 biisin sessioita, että jos laskee, niin se on aika nopeata toimintaa, että vaikka soittaisi livenä, mutta sitten ne täytyy jotenkin miksaa ja siinä on kaikenlaista hommaa. Eli nämä on nyt nämä 2 toistoon kaiken oppimisen äiti, niin siinä on nämä 2 ja mikä siinä on sitten 3. Oli 2004, sitten tuli 2005. Koska mä olin tuossa nyt saanut jo nälkäkasvo syödessä, niin hei, että tehdäänkö ensi vuonna se sama juttu ja vähän paremmin vielä. Ja siinä on sama miehistö. Ja tämähän on selvästi tähän ulkoiseen asuun on sitten satsattu enemmän. Tuossa on kuvia vielä, jotenkin käsitellyt noita, ja mikä mua nyt aina on kiinnostanut on nämä etiketit, en mä nyt sano, että tässä on nyt ihan tämä maailman fantastisin, mutta nämä on, ja myöskin ihan tuolta silloin ollut CD-liinalta tilannut näitä, mutta silloin on tullut jo semmoinen sapluna, että se ei ole enää se, ihan se kallein muoto, vaan nämä on niin kuin enemmän semmoisia promootiokäyttöön. Ei ihan tätä kotikasetti- tai koti-CD-luokkaa, vaan siis vähän parempia, mutta joka tapauksessa ei ole enää sitä monenkertaista prässäystä siinä ynnä muuta, mutta ihan niin kuin siinä mielessä kauppatavaraa. Ja mistä se EP Collectionin se kansi, se on tästä tullut. Ja siihen on vaan liitetty sit mukaan, että tämä on ollut tämä Ari Boy-juttu. Ja sitten tässä on ollut sama nimi Best of Presents, josta se on tullut se EP Collection. Eli näistä 3x4 on 12 biisiä. Tässä on ollut Pappilaan, Saat multa kaiken, Lemmenpuutarhaan ja Sunnuntai. Ja tässä on vähän bluesia, tuommoista, ehkä vähän tuommoista kevyt rock and roll tyyliä. Ja sitten tämä country, tarinankerto Lemmenpuutarhaan ja tämmöistä, niin. Ja sitten toi Rolfin haitari tietysti, niin tässä on tämä jatkumoa tavallaan tälle. Eli nämä on vähän niin kuin sisarukset siinä mielessä, nämä 2 tallennetta. Ja näistä tosiaan sitten tuli se EP Collection ja se ilmestyi sitten netissä tai tuolla noilla palvelimilla 2012, että siinä kohtaa mulla oli jo sitten tämä niin kuin itsellään nämä julkaisukanavat, ei tarvinnut enää sen kummemmin miettiä sitä asiaa ja miten pystyi nämä asiat vielä niin kuin siinä mielessä taltioimaan. Nämä olisi voinut laittaa sinne myöskin tavallaan yksitellen mutta mä koin, että tässä on kuitenkin niin paljon semmoista samankaltaisuutta
niin kuin tuotannollisesti, että ne voi laittaa hyvin yhteen. Mä oon myöhemmin itse miettinyt, kun on tehnyt jotain kokoelmajuttuja. Se ongelma on aina niissä se tavallaan, että tuotannot on kaikki erilaisia, että miten ne natsaa. Ja se on oikeastaan aika monella muullakin artistilla se vähän se sama juttu, että oli se nyt vaikka Elvis, että sulla on 50-luku ja 70-luku samalla lätyllä, niin se, siinä on vähän omituinen se tavallaan sit se soundimaailma siinä mielessä, että ne on ihan kaksi eri maailmaa. Mutta tietysti voihan tehdä kaikenlaisia kokoelmia. Eli tämä oli nytten, me ollaan päästy tämän julkaisutoiminnassa 98 ja vuoteen 2005. Ja tämä fuusio on sitten tullut 2012 netissä tai tuolla noilla musiikkipalvelimilla julkiseksi. Tässä huomaa nyt itse semmoisen, että nyt kun on tämä fyysinen muoto on hävinnyt, eli ei ole CD-tä tai LP-tä tai kasetteja, niin kuin siinä mielessä niitä tietenkin on, ja se on dikkaribiisien, dikkarityyppien, silleen ne, jotka dikkaa sitä, niin ne hankkii niitä edelleen, ja on niin kuin siinä mielessä suosittua, mutta tämä valtavirta kuluttaa sitä siellä tubessa ja kaikissa muissa paikoissa, niin se itsellä se fiilis on vähän niin kuin kadonnut siihen semmoiseen tavallaan julkaisutoiminta myöskin, että kun ne on sitten loppujen lopuksi, ne on vain tiedostoja, mitä lähetellään ja siirrellään, ja sulle ei ole sitä konkreettista käsin kosketeltavaa tuotetta. Siinä on oma fiilis, se voi tietysti olla, että se on itsellä tämmöinen ajatusvirhe, mutta niin, sitä kuuluu vaan siihen ikäpolveen, että tavallaan se musiikki, sitä soitetaan jostain äänitteiltä ja voi katsella kansia ynnä muuta. Nyt se on tietysti taas julkaisijan näkökulmasta, joka itsekin on, se on kaikki paljon helpompaa. Kaikki, et sä tarvii muuta kuin yhden valokuvan ja sit sun tiedostot ja yksi painallus, niin se on ympäri maapalloa. Se on paljon helpompaa. Eli näissä on ollut aina se vaikeus, että ensin mennään jonnekin äänittämään, sitten pitää saada se jonnekin tehtaaseen, jossa ne monistaa sen. Sitten sen jälkeen, kun ne on monistettu, niin sun pitää lähettää ne taas jonnekin, mistä sä luulet, että siitä on niinku sen hyötyä, tai siinä mielessä, että se asia menee eteenpäin, niin kuin radio tai DJ tai keikkapaikat ynnä muut. Eli tavallaan se promootiotyö on, siinä on myös semmoinen rahallinen satsauskin, että jos sitä ajattelee. Ja sitten taas toisaalta ilman sitä satsausta se asia ei niin kuin etene yhtään. Eli nämä on tämmöisiä musiikissa, musiikin tekemiseen liittyviä ongelmia. Nyt se on niin kuin siinä mielessä poistunut, helpompi jakaa kaikenlaisia juttuja. Mutta mä en sitten tiedä, että onko se muuten poistunut nuo ongelmat, että esiintymisten hankinta ynnä muu. Se on varmasti ihan yhtä vaikeaa, koska paikat on vähentynyt. Nyt me mentiin jo, hypättiin jo ihan muille sfääreille tässä, tässä albumiasiassa, mutta kolmesta pienestä tuotteesta on tullut yksi albumi, niin ne on niin kuin nämä. Musta tuntuu, että seuraava
Seuraava esitelmä on vähän helpompi sitten taas. Ja jossain vaiheessa tässä tulee niin kuin se, mikä on ollut kiva itselle, niin on saanut tavallaan elää nämä kaikki eri vaiheet siinä mielessä, että itse fanina ja sitten nyt itse tämmöisenä myöskin tekijänä ja sitten taas tuottajana tai tuommoisena promotyyppinä, niin nämä kaikki variaatiot on tullut käytyä läpi. Mutta se on vaan se, että muuten mä näin semmoisen jutun, että nyt on tullut semmoinen kone, millä voisi itsekin tehdä vinyyleitä. Sitä käytetään nykyisin tuommoisena sitten näille tosifaneille, jos haluaa tarjoa jotain spesiaalia, niin se voisi olla aika makea juttu. Eli ne vinyylit ei ole nyt ihan niitä vinyyleitä, kun ne on ollut silloin aikaisemmin, mutta aika lähelle sitä. Ja ongelma on tietysti se, että jos siellä on nyt semmoisia, jotka tekee itse, niin pitää aina miettiä se, että kun tekee vinyyliä, ensin äänitetään digitaalisesti ja tehdään vinyyliä, niin se ei ole ihan hyvä kombinaatio. Eli toistepäin toimii paremmin, mutta se, että saako digitaalisesti äänitetyn vinyyliksi, onko se mitään järkeä. Muuta kuin vaan, että siinä on se esteettinen puoli, että se on vähän sama, että oli se nyt sitten vaikka Rolex, että se näyttää Rolexilta, mutta se ei ole se. Okei, ei muuta kuin etsi, jos kiinnostaa, niin sieltä, mä laitan tuohon linkin muuten alas, löytää tämän EP-collectionin, mutta tässä on tosiaan Prinsessa on se, joka on nyt ihan klassikko, ja sitten on tällä paljon kaikkia muitakin klassikoita. Ja sinä päätät, mistä tulee klassikko. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa ja poikaa hyvin. Moi moi!